Tervetuloa kanavalle ja hienoa kun likkasit videon auki. Ja jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen. Tällä kertaa mä etin semmoista paikkaa kuin Noitavuoren luola. Joissakin tää on nimetty myös Hirvasvuoreksi, mutta sitä en tiedä kumpi sen virallinen nimi mahtaa olla. Ja tarkemmin mulle ei ole tietoa edes mistä se luola löytyisi, muuta kuin tuossa metsikössä se pitäisi olla. Aikalaista kivenlohkaretta tuolla näkyy, että eihän se auta muuta kuin sukeltaa kohta tonne ja sähän tuut sinne seikkailuun mun kanssa mukaan. Ja jos luola löytyy, niin tietysti me yritetään päästä sinne sisälle ja kuvata vähän sieltäkin, että minkä näköinen se on. Mutta eiköhän lähdetä etsiä. Mä oon nyt vähän aikaa tässä etiskellyt ja kateskellut ja minkään näköistä polun tapastakaan en oo missään nähnyt. Niin ei tässä nyt auta muuta kuin katsoo ensimmäinen kolo, missä tässä on sillä lailla, että pääsee sukeltaan tonne metsään ja siitä sitten vaan lähtee. Kyllä se näillä paikkeilla jossakin pitäisi olla, mutta kun ei tiedä yhtään missä. Täällä on ainakin korkeata heinikkoa ja risukkoa ja kaikkea mahdollista aika runsaasti. Mutta ei se mitään. Saniaisia ja hämähäkiseittejä näyttää olevan, tai ei niitä nyt nähnyt, mutta tuntee, kun päähän tai naamaa kerääntyy noi seitit. Mutta ei tää ainakaan ole sillä, että tää olisi tehty niinku helposti löydettäväksi. Aha, siinä käppäili poskella yksi hämähäkki näimmä. Tuolla on tommoista lohkaretta, mutta ei sieltä kyllä mitään sen näköistä näy, että sieltä luolaa äkkiseltä tulisi vastaan. Ja täällä on kaatunut puutakin eteen. Kokeillaan päästä tosta yli. Siinä on isompi puu tuonut pienemmän puun näemmä sitten mukanaan, kun on kaatunut, kun oli pari runkoa päällekkäin. Ja se oli havupuuta ja sitten täällä on seuraavaksi koivupuuta nuri. Jaha. Ei muuta kuin tosta löydetään kohta, mistä päästään tästä puusta ylitte. Ja niin. Nyt vähän tultu tätä rinnettä ylös, niin toi heinän määrä on vähentynyt ainakin. Ei tarvitse kahlata niin syvässä heinässä. Oi oi. Tuolla on tollasta kallio. Täällä on tällaista kallio. Joka puolella se nousee johonkin suuntaan ylös. Että kyllä tää mahdollisia paikkoja on. Toi mikä tuolla on, niin se voisi olla yksi, mutta katsotaan nyt ensin tänne päin, kun mun mielestä se pitäisi olla keskemmällä tätä metsävyöhykettä tai mäkeä kuin mitä toi tuolla on. Mutta ei mitään, mä pistän välillä kameran kiinni ja pistetään takaisin päälle, jos löytyy jotain. No nyt on vähän aikaa pyöritty ja äsken tuolta yhden mäen päältä näin tällä suunnalla muutama 100 metrin päässä mustan aukon kallio seinämässä. Toivottavasti se on meidän etsimä luola, eikä mikään kaatuneen puun juuret pystyssä, mikä mustana töröttää. Näin ainakin toivoisi. Tässä olisi. Täällä on muuten sitten tämmöisiä suon silmäkkeitä, vaikka ollaan korkealla mäen päällä. Ihan tommosia yhteen uppos jalka jonkin matkaa oikein. Aika jännästi sekin, että tommosta sattuu olemaan täällä näin. Ja mä nyt taisin vetää vesiperä. Oli jotain muuta mustaa ja tummaa, mikä sieltä näkyy enää. Mä en näe koko kohtaa. Toki se näkyy tuolta puiden välistä sillä. Niin kuin tän kallion törmäkkeli jossakin oli. Ei. Olisiko se voinut olla toi, että se olisi ollut noin pieni?
En tiedä. Se näytti tuolta paljon isommalta. Mennään tämän päälle tähyileen välillä, että näkyisikö täältä jotakin. Jaha, tää on nyt tää yksi korkea kohta, minkä vieressä mä tuolla tiellä kävelin äsken. Okei, mä oon palannut siis takaisinpäin. No niin, ei muuta kuin varmaan sukelletaan takas sitten tonne suuntaan jonnekin. Ei ole luolaa löytynyt, mutta tästä on joku kaatanut puita todella paljon. Joku ihme pyöretuuli tai joku. Ne on tollain niinku suurin osa metrin korkeudesta poikki. Tämmönen yksi läntti yhtäkkiä, näitä on sikin sokin tässä. Joku pyörremyrsky täällä on pyörinyt. Ja mitäs me nähdään tuolla? Siellä ainakin nousee ihan pystysuora kallio. Näinköhän luola rupeisi pikkuhiljaa löytyy. Tää on niin tiheitä tähän puustopaikoin, ettei meinaa nähdä. Tässä menee nyt joku tämmönen metsäkoneen väylä, niin vähän paremmin näkyy. Wow. Eiköhän nyt ruveta olemaan lähellä. Huhhuh. Toivottavasti näkyy teille edes vähän. Toi nousee ihan pystyyn tonne toi kallio. Että se on valtavia tämmösiä lohkareita ja tosi iso lintu lähti tuolta puusta mua säikäytti oikein kunnolla. Ja tiedättekö mitä? Me löydetään luola. Me löydetään luola. En olisi heti uskonut. Toi keppiviidakko tossa näyttää täysin samalta kuin se valokuva, minkä perusteella mä lähdin tätä etsiä. Ja nämä kivenlohkareet on nimittäin isoja. Tossa on ehkä 4-5 metriä korkea toi kivenlohkare tossa. Ja sitten tää nousee tuolta luolan suuaukon yläpuolelta tonne todella korkealle. Meidän täytyy ilman muuta luolassa käynnin jälkeen yrittää päästä tonne päälle, katsoa, että mistä sinne löytyisi reitti. Olisi toi hieno nähdä tuokin. Mutta nyt pieneksi hetkeksi kamera kiinni, jotta mä saan sukellettua tämmöisen puun ali tästä. Pistin samalla kun joudun kerta kameran sammuttaa, niin otsalampun päähän, jotta pääsee näkemäänkin tuo luolassa jotakin. Mutta tää tosissaan toi kivenjärkele tuo ihan päällä, niin mä seison sen alapuolella nyt tällä hetkellä. Että tää tekee tämmöisen lipan tähän samalla, että se on todella jyrkkä ja menee tonne luolalle. Mut joo, nythän me lähdetään sukelta ja kattoo. Sukelta. Miksi mä sanon aina sukelta? Eihän me mihinkään sukelleta. Mut mennään tonne luolaan sisälle kuitenkin. Noi kivenjärkeleet on kyllä mahtavan näköisiä kans tossa. Mä en tiedä, onkohan tähän joskus tehty niinku portti, ettei tänne tultais, kun tässä on näitä. Mut täällä on ihan siististi kyhätty nuotiopaikka ja kahvipannu. Ja valitettavasti sitten tölkkejä. Joku täällä käy ilmeisesti säännöllisesti, kun on nimittäin kaikki samanlaisia tölkkejä. Ja kun on noitavuori, niin onhan täällä noitaakin. Siinä lukee ihan noita akka. Ja tohon on joku tommoset kuvat piirrelly. Mörökölli. Ja nirppanokka. Okei. Semmoset on laitettu siihen. Ei kun katsotaan vähän vielä peremmälle. Ja siihen on kirjoitettu, että Noitavuori. Missä se mun valo on? Noin. Noitavuori. Täällä on rikkinäinen kahvipannu. Tossa on ollut linnun pesä ilmeisesti. Ja hämähäkkejä roikkuu katosta ja paljon. Tän peremmällehän tonne ei niinku pääse. Oho, nyt on nenäkin kallios.
Mutta tältä tää näyttää täältä ulospäin. Onpa aikalainen paikka. Lähdetään sitten ulos luolasta. Näkemiin nirppanokka ja mörökölli. Joo, tässä on ihan selvästi ollut joku este ehkä aikana. Ja sitten tähän on tehty tämmönen kulkukolo. Tuon on kyllä mahtava mesta. Luolan suu aukkoo hienosti tämmösen mahtavan kivilipan alla. Tuolla toi nousee niinku katokseksi tähän. Toi on ehkä 5 metrin korkeudessa tuolla. Mut nythän me lähdetään kattoo päästäisikö me tonne luolan katolle tutkimaan. Eli tän kallion päälle. Tosta louhikosta me ei ruveta kiipeä, joten me varmaan yritetään kiertää toi seinämä tuolta ympäri ja mennä sitä kautta. Katsotaan sit miten tää kiertäminen onnistuu. Mut jos sulla on hinku tulla tämmöiseen paikkaan katsomaan, niin helpottaakseni sua, että et sä pyörit täällä tuntia ristiin rastiin niin kuin meikäläinen on tehnyt ja meinas jo luovuttaa, ettei luolaa löydy, niin mä pistän tähän kohtiin tuohon filmin yläreunaan ja myös sit tonne kuvauskenttään tarkat koordinaatit Google Mapsiin, niin voit sitten sillä helpottaa tuloasi. Niin ei tarvi miettiä, että missä kohtaa se on. Oho, nyt kattokaas, käydäänkin kuvaamassa vähän tosta vielä tonnempaa, jos vaan pääsee täältä tonne. Kattokaa miten pahuksen jylhä toi reuna. Tuolta alhaalla näkyy se yksi puurunko, minkä ali mentiin ja siitä 10 metriä on luolan suulle. Mut nyt meidän pitäisi päästä tonne päälle. Tää on nimittäin aika lailla jyrkkää tää kapuaminen ja tuppaa tää maa vähän luistamaan kenkien alla. On täällä ennenkin joku käynyt kuin minä, mutta ei tänne mitään polkua ole muodostunut. Mutta löytämäni valokuva ja sitten tietysti löysinhän mä bloginkin, missä tästä kirjoiteltiin sen valokuvan löytämisen jälkeen. Ja sitten onhan täällä joku käynyt noita Coca-Coliakin juomassa, niin kyllä tää tiedossa täytyy olla. Kuinka pahuksen korkealle tää nousee. Huhhuh. Mä luulin jo, että mä oon saavuttamassa yläosan, mutta ei. Se jatkuu tonne. Mut käydään tässä välissä kurkkaamassa, miltä näyttää tällä reunalla täällä. Kun päästiin niinku yhdelle tasanteelle. Joo, sinne se kutoo kalliojyrkän. Ja tosta me ei kiivetä. Palataan vähän matkaa takaisin ja kiivetään samaa linjaa, mistä tultiinkin.